Kaikilla Salpauksen koulutusaloilla on oma opinto-ohjaaja, joka auttaa opiskelijoita suunnittelemaan opintoja, työuraa ja jatko-opintoja. Oma opo on avuksi myös silloin, jos sä jostain syystä joudut keskeyttämään sun opinnot tai haluat vaikka vaihtaa kokonaan uudelle alalle. No millaisista asioista juttelet opiskelijoiden kanssa ja millaista apua sulta saa? Usein opiskelijat tulee tähän mun luo, kun ne miettii niitä omia opintoja, että minkälaisia valinnaisia ne ottaisi tai miten ne rakentaisi tätä omaa opintopolkua, niin sitten mä jeesaan niissä ja sitten mietitään tietenkin sitä, että mikä hänen tavoite sitten tulevaisuudessa on, että mihin haluaa työllistyä tai mihin haluaa jatkoa opintoihin, niin sitten valitaan niitä opintoja vähän sen mukaisesti. No joskushan voisit käydä niin, että se ala tuntuu itselle ihan väärältä. Mitä silloin sitten kannattaisi tehdä? Joo. Ensin kannattaa miettiä, että onko ala oikeasti väärä vai voidaanko muuttaa jotenkin niitä opintoja sellaiseksi, että ne olisikin vähän mielekkäämpiä ja se ala voisikin tuntua sit sitä kautta kuitenkin ihan oikealta. Mutta että käy niinkin, että todetaan, että ei vaan yksinkertaisesti sovi mulle tai tulee terveydellistä haastetta, niin sitten mietitään, että mikä se seuraava ala olisi. Ja yhdessä voidaan sitten tehdä vaikka jatkuvan haun hakemusta. Tai toinen hyvä vaihtoehto on meidän TUPA-koulutus, eli tutkintoon valmentava koulutus, niin sinne voi myös mennä ja siellä miettiä, että mikä se seuraava ala olisi. Eikö kuitenkin niin, että oppivelvollinenhan ei voi tuosta noin vaan erota? Joo, ei voi erota, eli täytyy olla sitten se seuraava opiskelupaikka tiedossa ja niin kauan ollaan sillä vanhalla alalla, että siirto onnistuu. Hei, kiitos. Kiitos.